Kreikassa on tällä hetkellä sellainen tilanne, että siellä on vakavasti mietitty jopa rautateiden sulkemista kokonaan siitä syystä, että se on niin tappiollista, että maa ei pysty sitä pitämään yllä, että edes Ranskan valtiollinen rautatieyhtiö ei ostanut Kreikan valtion rautateitä, vaikka tilaisuus ilmeisesti oli että nyt siellä on tällä hetkellä kiinalaiset katsomassa, että tulisiko siitä mitään. Ruotsi investoi, ja tämä on nyt sitten, sanotaan per asukas luku, niin noin 2 kertaa enemmän ratoihin, ja siellä henkilömatkojen osuus onkin 2 kertaa suurempi kuin Suomessa. Suomessa radanpidon ja ratainvestointien määrärahat on erittäin alhaiset, enkä tässä tietenkään ole syyllistämässä ketään, vaan totean vain, että näin se on. Suomessa vain noin 5% kaikista matkoista tehdään junalla, ja esimerkiksi työsuhdeautolla ajaminen ja kotimaan lento on usein houkuttelevampi vaihtoehto. Niin tässä oikeastaan kiittäisinkin näitä aikaisempia puhujia, olisinkin halunnut tässä vain kommentoida ylijohtaja Härmälän puheita, että kyllähän kuitenkin on niin, että esimerkiksi jos varmaan teistä jotkut menee esimerkiksi Savonlinnan operajuhlille tuossa kesällä, niin ehdotan lentokoneen käyttöä, että siitä syystä, että valtio maksaa 1200 euroa tällä hetkellä jokaisesta lentomatkasta Savonlinnaan, niin se on tietysti niin kuin jos miettii, mitä itse maksaa, niin se on siis 600 euroa suuntaan, että edestakaisin pitää mennä, että saa 1200 euroa valtion tukea. Ja tietysti työsuhdeautoilussa, niin kyllähän EU just julkaisi uusia tilastoja siitä, että mikä on niin kuin työsuhdeautoilun vaikutus. Että työsuhdeautoilun niin kuin rajoittamisella tai näihin etuihin puuttumisella niin ei taatusti voiteta vaaleja Suomessa, ja ne on tietysti hankalia asioita jatkossa. Ratainvestointia ohjaa aivan liian usein aluepolitiikka, tai ainakin on menneisyydessä historiassa ohjannut. Niin voimavarat tietysti pitäisi keskittää ehdottomasti tärkeimpien ratainvestointien taakse.